Siitä tulee jopa niin kuin ihan tuoreilla lihoillakin uituna, mutta varsinkin silloin kun ollaan oikein väsyneenä. Ja tässä tulee sitten tuo kolmikko ottamaan omia mitallejaan. Irie, Stravius, Lacourt. Siinä nämä kolme loistavaa urheilijaa, hienoa selkäuimaria. Todella upea kilpailu. Kyllä siinä on itse asiassa viiden kärki oli aika tiiviissä. 53.01 ja 53.03 olivat vielä 4. ja 5. ajat. Kovatasoinen kilpailu, joten kyllä sitä uinnissa mennään vauhdilla, vaikka nuo kumipuvut ovat poistuneet. Jossain kohtaa mietittiin, että ei koskaan rikota enää maailmanennätyksiä. Täällä on jo nähty, että se päivä koittaa ja todennäköisesti koittaa jo ensi vuonna, kun viimeistään kun olympialaisissa uidaan. Näin ainakin itse uskon. Kolmas ja pronssia miesten 100 metrin selkäuinnissa ottaa Ryosuke Irie, japanilais-uimari, joka oli 2 vuotta sitten 200 metrin selkäuinnissa hopealla, kun Roomassa kilpailtiin, ja tällä 100 metrin matkalla 4, joten mies nostaa pykälän ylemmäksi itseään, ja sanoisin, että on erittäin vahva voittaja suosikki puolta pidemmällä matkalla. Ehdottomasti yksi ennakkosuosikeista. Niin vahvasti tulee nimenomaan tuon toisen puolikkaan. Ei ole mikään sprinttitykki, ei lähde kovin kovaa liikkeelle, mutta osaa nuo vedenalaiset tekniikat hyvin ja jaksaa taloudellisesti painaa koko matkan tiukkaa vauhtia. Ja 52-98, niin tietysti voisi sanoa, että ei mikään sprinttitykki. Moni olisi tyytyväinen, kun pystyisi vapaa-uittia uimaan tuohon aikaan. Ja tässä tulee sitten ranskalainen iloinen kaksikko. Jeremy Stravius, Camille Lacourt. Stravius, joka nosti kyllä Camille Lacourtia oikein jalustalle tuossa haastattelussa, sanoi, että Camille on häntä selkeästi parempi, mutta ei ole tällä hetkellä ihan parhaassa iskussa. Ja silti kuitenkin mies on jakamassa maailmanmestaruutta. Kyllä. Joten tilanne voisi olla toinen, jos tuon hidastuksen jälkeen, kun huomasit, että pää nousee ennen kuin käsi on seinässä, niin saattaa siinä sekunnin sadasosa 2 olla ero. Jos hän olisi tuon takia hävinnyt sadasosa, niin silloin se olisi saattanut harmittaa, mutta tämä oli varmasti positiivinen yllätys kyllä kummallekin. Ja ranskalaiselle uintijohdolle tämä on parasta herkkua, koska myös tuossa kaikkien listojen mukaan, kun lasketaan näitä parhaita uintimaita, niin tästähän tulee kerralla maalle sitten 2 kultamitalia rekisteriin ja nostaa tietysti kultamitalit tuplaan. Camille Lacourt, Jeremy Stravius, 52-76. Hallissa kyllä ihan oikein palkeet kovasti puhkuen tuota kirjalaisten kansallishymniä, ja se on näiden kisojen ensimmäinen jaettu mestaruus. Kyllä, kuitenkin harvinaista, erittäin harvinaista, että samasta maasta tulee vielä jaettu mestaruus. Itse en muista kyllä koskaan tapahtuneen vastaavanlaista. Vaikka Peter van den Hohenpän sanoi, että kuupalaisia on ollut, mutta sen hän tarkistit, että se oli itse asiassa hopea ja pronssia kyllä samassa lajissa, samaissa kisoissa. Silloin oli kyseessä olympiakisat. Ja nyt sitten maailmanmestaruuskisoissa ranskalaisille tuplamestaruus, jaettu kulta 100 metrin selkäuinnissa.